Jalkapallo on joukkuepeli. Jokaisen pelaajan ja valmentajan panos menestymisen kannalta on ensiarvoisen tärkeää. Joukkue toimii parhaiten, kun jokaisen yksilön vahvuudet ovat käytössä. Samat lainalaisuudet pätevät myös kouluissa, työpaikoilla ja aivan jokaisessa yhteisössä. Me kaikki olemme erilaisia, me kaikki olemme erinomaisia. Ole rohkeasti oma itsesi. Ota toiset huomioon, auta jokaista ja kohtele kaikkia tasapuolisesti. Älä kiusaa.